perhana, 12, reilu 11 pitkää minua. Täällä jo sormet suuseo. Mä tulee kaikki tähän hiiren perään vai viltsu vai joudus me olemaan tässä vaikka, että ihan sama se mulla. Mullekin niin. Käy kaikki, että... Kaikki käy paitsi omat sukulaiset. Niin, ja liian pienet kengät. Niin. No hemme. Tänään ei vissiin kolaa vahvempaa täällä. Tuli tossa viime viikon loppuun törpöteltyykin. Siellä on. Sitä paitsi huomioon pitää mennä töihin, että voi rahoittaa nää hartaiset. 11 pitkää minuuttia tiedossa. On se törkeetä pilaa, mutta... Mitäs sit tapahtuu? No sit aletaan ostelee. Kyllä tolleen sanoo, mutta ei se mitään, sen aletaan silti ostelee. Täällä on Rikää tykkää itse henkilökohtaisesti kuulemma isoista padoista ja purista. Ne. Tai siis tykkää niistä, niin tota, niitähän täytyy saada. Kyllä. Kyllä. Mitäs muuten tämän tasa-arvon aikana? Täällä on tällainen kohta kuin roomalaiset, eikö tää ole vähän... Miksi täällä yksilöitä joku tietty kansakunta tälleen? Niin, en tiedä. Ja sitten kaiken lisäksi, niin sit kun joku haluaisi vähän saada roomalaista, niin eihän täällä ole mitään. Roomalaiset kynttilät. Niin. Tyhjää. Tyhjää täällä, mutta onneksi täällä on kaikille patojen ystäville isoja patoja. Kyllä. Kohta jatketaanko sitten? Sitten jatketaan. Valmius. Valmiustila. Mikä valmiustila? No, miten tää mikä tää on? En tiedä. Paljon se on. Hei! Tulee! Apis! Panna tuolta ensin, se ei ole aktivoitu se koko sivu. Noni, noni, sieltä. Vittu! Mitä helvettiä? Nyt alkaa oten herpaantumaan. No siellähän ei ole tullut mitään vielä. No ota tosta toi. Hei, jos sieltä. No, ei ole vielä tullut mitään. Käy jossain muualla, vähän katsellaan näitä. Otetaan kaikki tuotteet ja sieltä jotain. Ja... Hinttituotteet, ei kun mitään, hittituotteet hän olikin. Ei oo tullut mitään uutta taas hei. Tänne. Padat. Hei. Missä meidän padat on? Onks nää nyt uusimmasta vanhempaa nää? Sehän saa onks siellä, tota, siellä ylhäällä se ylhäällä järjestys? Ylhäällä ja sitten tosta ja eniten myydyt, tosta painat. Ja sitten päivämäärä uusimmasta vanhempaa. Tossa! No niin, sieltä. Onhan siellä. Tuota mainostettiin, sui pakkora. Havaija, minipanda. Onks Havaija kova sana? Eikö tää on tää apinakakku? Tätähän voi ampua, jos tota apinanraivolla selviytyy tästä. Eikö sulla ollut Kongstrong? Onhan siellä apinanraivo. Toi oli muuten hyvä. Paska, mennään nyt katsomaan vähän iso. Hei, 66 kuitenkin. Otetaan se nyt silti mukaan. Käys kattoo sieltä joku vähän tota... Terhakampaa. Isompaa settiä. Lataa. Täällä on, nyt on, nyt on joku muukin kaupoilla. Ei saatana. Noniin. Noniin. Ota Joho sieltä. Katsotaan, onko Joho tullut mitään uutta nyt. Kato, siinä on jotain Brutpeakakin jackpottia. Ja... Mitä nekin. Mä nyt teen? Ai, mikä kakku siinä. Ota se. Monta laukaista on. Se... 200. Noniin, kakku sinne. Kilonen. Nyt voi katsoa se video ja silleen nopeasti. Tämä on ihan sairas, 200. Nyt ei ymmärrä kyllä tosta. Joo, tää on just tätä älytöntä rytkytystä, se on sinne joo. Siinä on joku vieressä joku anakonda-kakkuhan, siinä on kans joku 60. Rikellän on anakonda myös. Niin, joo. Täällä on ihan vitusti ihan tästä nyt. Ei tule. Ota Joho sieltä, katsotaan onko Joho tullut mitään uutta settiä. Ei oo uusia valmistajia sentään. Ei oo. Entäs Argento? En oo varma, kun nää on kaikki samat. Nää on näitä pienempiä. Joo, ei. Otappa se SR, paina tuosta nyt, niin saa heti sieltä kunnon setit. Noniin, dinosaurus. Ota se vaikkei katsota edes koko videon niin laitas. Brokeetta. Joo, siinä on vielä ammattimalli se. Mikäs se on? Kato sitä ennen kuin otat sen. Meni jo. Aijaa, ei voi minkään sitten. Hei, lähdetään Eson baariin. Paina jostain tuolta, niin saadaan toi pois. Toi. Hei, tässä välissä on kyllä pakko käydä heittää. Katsoppa sieltä muita juttuja. Eihän tänne nyt vaan ole tullut mitään. Ei oo. Kato raketit piruttamaan. Missä hän on? Siin.
Onhan täältä samaa vanhaa settiä, ei mitään. Ota jotain MP. Ihan. Tää on äijälläkin valu kuola. Kyllä. Ai vitsi, kun kotittaa vehkeet. Onks tässä nyt... Jää ehkä... Tambora. Se on kyllä kova. Mutta onhan meillä jo 5 tuotetta tuolla, etteikö se onkin melkein? Hydra Z-1. Onko sellainenkin? Oli siinä alempaa, se. Se, ota se. Katsotaan minkä näköinen se on. Paljon se on? 0,5 kilon kakka. Oisko? Ota vähän spekseitä kanssa. 499, ei oo ihan 0,5 kiloa. 70 laakea. No otetaan se, onhan siinä laakea. Oliks meillä tää jo? En mä tiedä, että onks meillä se. Voi olla, että on. Laakia vainoa. Niin, no, MP. Ihan ok. Tää oli muistaakseni viime kerralla loppu. Kato minkä näköinen se on. Ai siellä on vähän erilaista putkea kanssa. Ei oo edes kilonen ja silti on noin kallis. 200 laukauksia sen sai vähän kalliimmat. Nyt ei kyllä jaksa pitää kameraa, katsotaan kohta. No niin, siellä on erinomaisia oluita seipattuna. Mutta mitäs täällä menee? Ja täällä katsotaan näitä isoimpia patoja, mitä onko. Tässä on Zeta, 8,5 euroa. Minkälaista settiä täällä? Kato, miten paljon laakia on tuo raha. Voiko täällä tottakaan? Siis aivan käsittämätöntä. Ei ole vielä paljon täällä. Vieläkään meinaa. Täällä meidän hinnassakaan. Kyllä. Aivan uskomaton. Ihan hiirenpaskan kokoisia. Hyvä, että tässä näkee tuosta. Hämattu vähän kaukaa. Mutta siinä on kiinalainen meri kuitenkin myöskin. Siinä on myös hyvät speksit. Mutta saiko 10 vuotta? Niin, 8,5 euroa entinen jättipata. Ihan jo sen takia se pitää ottaa. Tällaista settiä meillä on nyt täällä jo. Tässä on tää tärkein. Tätä on toinen. Tässä on vielä vaikka kolmaskin. Kaupan päälle. Meinaatko, että tulee kaupan päälle, kun mitä ne laittaa. Ja Anaconda, piru vieköön. Siinä on. Oh. Täällä muita pyroteknisiä tuotteita. Ei oo. Ei oo. Onhan tässä jotain. Siinä jotain. Mutta ei uusia. Ne ei oo uusia. No ei se mitään. Oliks meillä näitä ollenkaan? No ei niitä oo kyllä vielä hirveästi. Täytyy ehkä katsoa. Mut hei, savut, soihdut ja sitä robot. Täällä on tärkeä, mutta ei tarvi mitään näistä. Vähän nyt jätti kylmäksi. Mä odotin, että täällä olisi enemmän settiä, mutta toisaalta, kun katsoo tätä, niin on mennyt kuitenkin jo vähän tässä ja uutta tavaraa. Eikö meillä ole pelkkiä uutuuksia nämä, mitä täällä on? Suurin osa siis meille itselleen. Niin siis meille itselleen joo, ja nythän on myös nyt varmaan 3/4 sitä tavaraa, mitkä tuli nyt tässä just. Niin kyllä. Mites tämmönen spesiaaliefekti? Oliko tää jo tullut? Ei oo. 36, no en tiedä. Aika suun. Tässä on 57. Siinä on kyllä aika spesiaali. No, joo. En tiedä, on kyllä vähän näyttää Riken aamuiselle okselle. Ehkä. MP-Rike, onks tää hullu homma? Oh. Just sitä. No hei, mitä, katsotaan keksitäänkö vielä. Joo. Kohti uusia seikkailuja. No niin, ei niitä enää luvassa. Täällä ollaan tiukan kysymyksen äärellä. Onko se nyt siinä? Niin. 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 Se on niin. Vaikea kysymys. Mekin on sitä mieltä, että niin. Mutta nyt jos niin. Mennään, tällainen otettiin muuten viimeiseksi tästä. Jos katsotaan ostoskori, on siellä nyt sitten taas kuitenkin. 20 kakkua. Siinä on joo, ja totta kai medium ballit piti saada tänne settiin mukaan. Ja tossa on ehkä kaikista parasta. Onko se nyt sitten siinä? Oh. Se alkaa olemaan. Oh. Mennään kassalle. Kassan kautta. Tämä on kassapiste. Kassallahan me aina ollaan. Niin on. Taas käsitellään tilausta. Tämä on niin viisasti. Joka kerta tämä sama juttu. Missä sun parta on? Veskassa. Se on mennyt pois. Ei ole todellista. Katsotaan heti tämä kriittinen vaihe aina. Tämä sähköposti. Siellähän se on. Siellähän se on. Tämä kakkakoira on kyllä hyvä, mutta tässä on hyvä hetki ehkä pysähtyä vähäksi aikaa miettimään, että oliko tässä mitään järkeä. Oliko? Ei, oikeastaan. Ei oo. Ei oo järjen hyventäkään. Siinä on kokis. Tekis muuten mieli olutta.
Aletaanko ryyppää oikein kunnolla tämän tilanteen? Kaikille Pekkasen puolelle. Minkälainen Mauri Pekkanen? Mauri Pekkarisen kunniaksi. Minkälainen? Täällä on vähän tämmöisiä mulle tämmöisiä vaarallisia muuten. Ei kannata katsoa kattoa ja pomppia, vaan silmäpukki. Hei, onko sinulla geelit tukassa? Katsotaan lähteekö. Eli Rikekin nyt sai sitten mahdollisuuden valita jotain tuotteita aivan itse ja otti sitten tämän dinosauruskakun, niin ei katsottu sitä videoa vielä. Oletko nyt tyytyväinen? Ihan ok. Siis on siinä kyllä. No vittu 5,90. Siis toihan on just semmonen mitä pitää olla. Näin on. Ja etiketti on hieno. Oh, ajattele jos näitä olisi 100 sarjassa. Ja kato mitä efektiä. Jettä. Siis tommonen hieno rätinä. Mut tuleeko finaali? Ei. Tuo olihan se nyt aika kova. Täytä kakku. Massiivinen. Mutta ei siinä mitään. Tää oli tämmönen osteluvidi, tilailuvidi, niin katsotaan tää joskus. Moi. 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 Hei hei. Hei, mulla on pipo päässä. Törkeet on tossa. Punainen tupsu ja kaikki. Moi.